Laidalta Ilves-pelaajista Olivia Mikkosen, jolta mahtava pallo sinne maalin eteen. Pääseekö sinne Ilves-pelaajista Olivia Mikkosen, jolta mahtava pallo sinne maalin eteen. Pääseekö sinne keltapaidat ensimmäisen? Kulkkisella on laidalla tilaa. Keskustassa mukana Olmala. Pieni seinäpeli kaksikon välillä ja nyt kun Ilves pääsee jo tekopaikkaan palloa maalin eteen. Ja lopulta keskustassa mukana Olmala. Pieni seinäpeli kaksikon välillä ja nyt kun Ilves pääsee jo tekopaikkaan palloa maalin eteen. Ja lopulta McLellan. Tämä Ilveksen hyökkäys eteenpäin, upea ulkosyrjä syöttö Luotoselle. Täysin vapaana Sofia Laine odottaisi palloa siellä takatolpalla. Luotonen hakee omaa ratkaisua ja nyt Laineelle vähän hyökkäys eteenpäin, upea ulkosyrjä syöttö Luotoselle. Täysin vapaana Sofia Laine odottaisi palloa siellä takatolpalla. Luotonen hakee omaa ratkaisua ja nyt Laineelle vähän pomppiva syöttö. On esiintynyt ihan edukseen, hallinnut tätä ottelua ja luonut ne vaarallisemmat maalipaikat. Nyt Riisto KTP maalipotkutilanteesta ja Ilves tekee tämän ottelun. Esiintynyt ihan edukseen, hallinnut tätä ottelua ja luonut ne vaarallisemmat maalipaikat. Nyt Riisto KTP maalipotkutilanteesta ja Ilves tekee tämän ottelun avausmaalin. Se näyttää koskaan sinne ole menossa, mutta kyllä Ilves tämän pystyy hyödyntämään ja maalin tekijänä tähän ottelun avausmaaliin numero 17 Anna Tarkkanen. Siinä nähdään sarjauudistusta tosiaan on tässä tapahtunut, kun sarjauudistusta tosiaan on tässä tapahtunut, kun KTP on. Nyt Ilves yrittää sitä tilannetta parantaa ja johtoasemaa kasvattaa. Taka-alueella Olmalaa maalin eteen ja ei vielä. Nyt Ilves yrittää sitä tilannetta parantaa ja johtoasemaa kasvattaa. Taka-alueella Olmalaa maalin eteen ja ei vieläkään tällaisia tilanteita. Eriksson. Hyvä pallo sinne etualueelle ja Savolainen tuo Eriksson. Hyvä pallo sinne etualueelle ja Savolainen tuo KTP:n tasoihin. Toistaiseksi 25-vuotias maalivahti. Kun KTP maalivahti. Kun KTP menee johtoon tästä. Näyttää olevan numero 17 Catherine Byrne. Ja kuin varkain vierasjoukkue KTP ottaa johdon. Joukkueita tosi toimissa. Kun Ilves saa kolmatta voittoa KTP:llä niitä voittoja on sen 3 kappaletta jo toistaiseksi, siihen yksi tasapeli päälle, kun Savolainen voittoja on sen 3 kappaletta jo toistaiseksi, siihen yksi tasapeli päälle, kun Savolainen yrittää. Sinne Olmala saa pelattua, vähän Laineen vauhti hidastuu. Yrittää keskittää kimmokkeen kautta rimaan ja Luotosen puskumaalin edessä. Sinne Olmala saa pelattua, vähän Laineen vauhti hidastuu. Yrittää keskittää kimmokkeen kautta rimaan ja Luotosen puskumaalin edessä epäonnistuu. Siinä on Ilves todella. Löytää Lesnanin harhautukset. Oikea jalan kokeilu kimpoaa Laineelle, palloa maalille. Ja siitä oikea jalan kokeilu kimpoaa Laineelle, palloa maalille. Ja siitä Amelia Luotonen maaliin, hyvin löytää takaviistosta. Laine Ilves hyökkääjän viimeistely ei ehkä kaikista. Sitten sen jälkeen Lesnanin pelaa vielä Olmalalle. Ja siellä Pulkkinen. Sitten sen jälkeen Lesnanin pelaa vielä Olmalalle. Ja siellä Pulkkinen. Hämäläinen. Laukaus lähtee todella kaukaa ja osuu rimaan. Savolainen kakkospallossa. Mäkikamppi torjuu ja pystyy lopulta. Hämäläinen. Laukaus lähtee todella kaukaa ja osuu rimaan. Savolainen kakkospallossa. Mäkikamppi torjuu ja pystyy lopulta.